Tervetuloa Unigaming joulukalenteriin. Joulukalenterissa opit rakentamaan jouluteemaisia rakennelmia ja tässä luukussa rakennetaan piparkakkutalo. Luukkujen avulla opit paljon uusia juttuja liittyen Minecraftiin ja jouluun. Tätä joulukalenteria voi perheessä käyttää myös muutkin sisarukset. Ostamalla joulukalenterin tuet myös Unigamingin tiimiä, joka on mahdollistanut uniikin kalenterin. Ja aloitetaan piparkakkutalon rakentaminen sillä, että etsitään sille sopiva paikka, avataan tavaraluettelo, klikataan kompassin kuvaa ja haetaan täältä mutatiili. Seuraavaksi ruvetaan rakentamaan piparkakkutalon perusteita. Mennään seinään kiinni ja rakennetaan seinästä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8 blokkia pitkä. Sen jälkeen vaihdetaan suuntaa ja rakennetaan 1, 2, 3, 4, 5, 6 blokkia. Sen jälkeen lähdetään rakentamaan toiseen suuntaan ja rakennetaan 1, 2, 3, 4, 5, 6 blokkia. Sen jälkeen rakennetaan toiseen suuntaan ja tehdään tästä puolesta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8 blokkia. Sen jälkeen yhdistetään talo ja tässä on sitten meidän piparkakkutalon muoto. Ja seuraavaksi tehdään piparkakkutalon seinät, joista tulee 5 blokkia korkeat. 1, 2, 3, 4 ja 5. Sen jälkeen toistetaan sama joka nurkalle. Ja nyt kun nurkat on tehty, ruvetaan täyttämään seiniä. Ja seinien täyttämisen jälkeen avataan tavaraluettelo ja haetaan täältä punainen villa. Punaisella villalla tehdään lattia. Lattian jälkeen tehdään katto, eli avataan tavaraluettelo ja haetaan täältä kvartsiportaat. Kvartsiportailla aloitetaan tekemällä ensin katon matalempi kerros. Katon reunojen tekemisen jälkeen otetaan mutatiilikuutio ja tehdään mutatiilikuutiolla portaat tähän katolle. Eli täytetään reunat aina yhden korkeammalla. Tehdään tästä täyskierros ja seuraava kierros tehtäisiin yksi korkeammalle ja toistetaan niin kauan, että katto on valmis. Sitten kun katto on tehty portaikkokuvio, täytetään katto kvartsiportailla. Sitten kun katto on täytetty, voidaan mennä talon sisälle ja tehdään seuraavaksi ikkunat. Tehdään ikkunat menemällä nurkkaan ja suoraan nurkasta tehdään 4 blokin kokoinen reikä. Ja sen jälkeen mennään toiselle puolelle ja tehdään 4 blokin reikä. Ja tehdään 1 blokki tuohon väliin. Sitten toistetaan ja rakennetaan molemmilta puolilta yhtä aikaa, jotta saa symmetriset ikkunat. Sen jälkeen toistetaan sama joka seinään. Ja nyt kun ikkunat on kaivettu, avataan tavaraluettelo ja haetaan lasi. Ja valikoidaan täältä valkoinen lasi sekä punainen lasi. Ja täytetään ikkunat niin, että joka toinen ruutu on punaista lasia, joka toinen ruutu on valkoista lasia. Sitten kun ikkunat on täytetty, mennään katolle ja avataan tavaraluettelo. Ja tavaraluetteloon kirjoitetaan kompassin kuvaan tiili, valikoidaan tiiliblokki ja rakennetaan savupiippu. Hajotetaan 1, 2, 3 blokkia, täytetään ne tiilellä. Sen jälkeen tehdään toiseen suuntaan 1, 2 ja 3. Keskelle jää yksi tila ja tähän tulee sitten meidän savupiippu. Rakennetaan tiilitorni tänne sisälle asti, eli hajotetaan alta blokit ja täytetään tänne alas asti. Ja nyt kun savupiippu yltää lattiaan asti, voidaan hajottaa keskeltä 2 blokkia ja myös tältä puolelta. Sen jälkeen avataan tavaraluettelo, kirjoitetaan tiili, otetaan tiilimuuri sekä nuotio. Laitetaan nuotio keskelle savupiippua ja tiilimuurit eteen. Sen jälkeen voidaan lentää katolle ja laitetaan sitten tänne savupiipun ylös uusi nuotio ja sen jälkeen täytetään reunat tiilimuurilla. Ja nyt meidän savupiippu on valmis. Seuraavaksi avataan tavaraluettelo, kirjoitetaan kompassin kuvaan kivi, valikoidaan mukulakivi ja tehdään talolle tukipilarit. Sitten kun joka nurkassa on tukipilari,
voidaan ottaa tuosta tukipilan korkeammasta kohdasta 1 ja 2 blokkia irti ja rakennetaan koko talon ympärille samalla lailla. Sitten kun maan reunat on tehty kivellä, voidaan vielä laittaa ovi, eli kirjoitetaan tavaraluettelo ovi ja otetaan tumma tammiovi. Seuraavaksi avataan tavaraluettelo, kirjoitetaan kompassin kuvaan mangrove ja otetaan mangrovepuun lehdet. Näillä sitten koristellaan vähän tätä piparkakkutalon ulkopuolta. Ja seuraavaksi otetaan tavaraluettelosta lunta, kirjoitetaan lumi, valikoidaan tämä ohut lumi ja tällä sitten täytetään tähän lehtien päälle sekä tähän talon reunoille. Ja viimeisenä sitten avataan tavaraluettelo, otetaan tavaraluettelosta villa, otetaan punainen villa sekä valkoinen villa ja näillä sitten voidaan tehdä karkkikeppejä tänne laittamalla punainen villa, valkoinen villa ja laittaa joka toinen punaista, joka toinen valkoista. Ja näin saadaan karkkikeppejä tehtyä. Näitä voidaan laittaa muutama tähän talon ympärille. Ja tässä oli rakennusohjeet piparkakkutaloon ja nähdään taas seuraavassa luukussa.